tilasin mun pölypussittamaan pölyn imuriin uudet suorattimet, kaksi pakkasta itse asiassa tuossa. Ensimmäinen tuossa, toinen paketissa. Siinä on ne vanhat, onko niitäkin vaihdettu useamman kerran, mutta vaikka niitä putsaileekin, niin ne menee aikaa myötä niin tukko, että hyvä vaihtaa uudet aina välillä. Sitten maalailin tuossa parin päivän aikana tältä keittiön puoleltakin tuon seinän valkoiseksi, vähän näyttää olevan pimmetä taas. Pimmetä taas kuvassa, noin, siellä näkyy lämpötilat. Niitä tuli ihan jees. Mulla menee täällä, niin kuin aiemmalla videolla mainitsinkin, niin menee täällä näitä johtoja täällä nurkassa. Tämän seinän maalailin silloin ja nämä johot täällä roikkuu. Ne on tuo verhon takana ollut piilosta, ei ne sillä lailla näy, mutta mulla on pari tämmöistä pätkää tätä vähän isompaa johtokouraa, niin mä laitan tänne nämä palat. No johot sinne. Tulee ehkä vähän siistimmin. Näissä on tarrakiinnitys, mutta. Ehkä hyvä laittaa pari pikku ruujakin tuonne. Täytyy hakea tuota ruue. Melko jämerä olosta tuntuu kyllä olevan tuolla tarrallakin pelkästään, niin antapa olla. Jos irti ole, niin voinhan siihen sitten laittaa ruoja myöhemmin. Toinen vielä tuohon alle. Jatkoksi. Sinne meni johot vähän nätimmin piiloon. Ikkunaremontin jäljiltä roikkuu täällä vielä yksi johto. Nimittäin tämä valokuitu. Valokuitujohto. Laitetaan se tuohon tämmöistä pienosempaa johtokourua tälle. Niin täytyy katkaista ja laittaa tuohon ikkunan puitteeseen se menemään tuolla piilossa. Siitä on vanhat ikkunat lähtenyt pihamaalta ja siihen yhteen ikkunaan, mistä puuttui se sälekkaihin, niin pitäisi olla tulos asentajan laittaa kaihin paikalle. Sinne on jäänyt vähän maalaustarvikkeita ja pakkaustarvikkeita. Täytyy lähteä viemään noin paperinkerreksi ja pahvinkerreksi. Tuossa lojuu tuommoinen pitkä juttu.
mikä ehkä paljastuu tulevilla videoilla, että mikä se on. Pahvit on viety. Nyt voisi vaikka pihahommissa käydä sen verran, että kävisi kastelemaan nurmikon tekeleitä ja taas vaan ajelen nurmikkoa. Semmoista se on. Hiki valluu virtana. Nyt on nurmikot kasteltu ja leikattu. Tein vielä sauna puitakin tuossa vähän, se lämmitteli sauna tälle iltaa. Se on mukava tulla tänne sisälle viileeseen. Ilmalämpöpumppu viilentää. Jos että ihmiset tiedä sitä, että mikä se on tuo ilmalämpöpumpun viilennyksen autuus, niin ottakaapa selvää. Tuutta hankkimaan sellaisen, jos ei ole ennestään. Voin luvata. Nyt vähän juotavaa. Muistakaa juo. Tämmöisellä kenellä. Juomista naamaa. Täällä Siikalaton kunnassa vietetään joka kesä pitäjäpäiviä. Nyt ne alkoi kestiläpäivillä. Niin kestiläpäivät taitaa olla ensimmäiset pitäjäpäivät. Kestiläpäiville ja eilen pelattiin jo siihen liittyen vähän tämmönen pesisottelu, josta videokin YouTubessa on. Ja huomenna on se varsinainen pääpäivä. Kestiläpäivien pääpäivä. Niin silloin kaikenlaista tapahtumaa. Toritapahtumaa ja puhetta ja vaikka mitä. Ja urheilukentällä on jälleen vuoden tärkeimmät, parhaimmat kisat. Kestilän kisaveikkojen järjestämät nappulakisat, jossa juo pienet tenavat, alle 8-vuotiaat, niin. Tai 8 vuotta ja sitä alaspäin, niin sitä taitaa olla, niin juoksee tämmöistä lyhyttä juoksumatkaa kilpaa. Sinne katsomaan ja kannustamaan ja pienet osallistumaan. Ja sitten perään on nuorisokisat, jossa on taas 8 vuodesta ylöspäin nuorille urheilijoille lajeja. Ainakin semmoista on huomenna ja kaikenlaista muutakin. Kestiläpäiville. Tervetuloa.